Ottaisin sinun asen vasemman puoleensa. Ulos täältä. Tää on henkilökunnan tila. Mähän ole henkilökuntaa. Tavallaan. Hirvonen. Yksityisetsivä. Puhuttiin puhelimessa. Isabella Holm. Mä en ensin tunnistanut, vaikka näin mä kuvan teidän nettisivulla. No, missäs todistusaineisto? Täällä. Eikö sulla ole mitään konkreettista? Valokuvia tai jotain? Ritva Rintala alias Cindy ei ole ollut missään kontaktissa Sebastian Vuorelan kanssa sinä aikana, kun mä olen heitä tarkkaillut. Oot sä varma? Kuule, kyllä mä pidän silmät auki 24/7 silloin, kun mulla on keikka päällä. Siitä sä mulle maksat. No entäs taustat? Onks niistä löytynyt mitään? Ne on vielä vähän kesken. Mutta sen voin sanoa jo nyt, että tällä Vuorelalla on melkoinen rekisteri kriminaalipuolella. No kyllähän mä nyt sen tiedän. Oletko sä saanut selville mitään merkittävää? On mulla yksi johtolanka, joka näyttäisi paljastavan tästä Sindineidistä aika mellevän asia. Minkä? Mä kerron siitä sitten, kun se on varmistunut. Että näillä ideoilla ja ajatuksilla mennään. Kuulostaa hyvältä. Koska sä voit toimittaa mulle lisää tietoa Sindistä? No toivottavasti jo huomenna. Maltan tuskin odottaa. Maltan tuskin odottaa mitä? Mikä sä ja tää on? Viinikauppias. Mä tein just tilauksen ja sen mukana tulee uutta rypälettä. Niin, tuota... Palataan asiaan. Palataan asiaan, joo. Viime hiippari. No, mutta mitä sä täällä teet? No kuule, mä tulin hakea sut kotiin ja syömään. Mulla on työt kesken. Vieläkin. No inventaario. Tässä olisi suihkunraikas körmy valmiina, tosi toimii. Niin kuin näkyy, mä oon lähdössä töihin. Jääkö sä jotenkin yrittäisit vältellä mua? Miten niin? No, eilen oli inventaario ja nyt sitten aamulla aikaisin töihin. No sellaista se yrittäjän arki kuule on. Niin kai sit vissi. Tulee vaan väkisinkin mieleen, että onko se taas mulla jostain vihainen. Onks mulla syytä olla? No ei mun tietääkseni. Huomenta Ritva. Näytätkö sä vähän nälkäiseltä? Ihan turhaansa siellä huokaa, että Ritvankin pitää saada ruokaa. Ritva, Ritva, Ritva. Mä oon niin kyllästynyt koko nimeen. Se on Cindy, joka ärsyttää vieläkin. No, kerros nyt, mikä siinä mättää. Se on vaan jotenkin niin epäaito. Olisiko vähän tarkempia perustelua? No naiset kuule aistii tällaiset vähän herkemmin. Mutta eiköhän ne Cindy salaisuudet meille pian selviä. Mukavaa työpäivää. Samoin. On niin tärkeää, ettei voinut odottaa. No niin. Sä mennyt kertoon Tuukalle tai jollekin meidän menneisyydestä. En tietenkään. Meidän sovittiin, että sit ei puhuta. Niinpä. No, miksi sit epäilit jotain tollaista? On tullut ilmi vähän juttuja, että pisti mietityttää. Niin kuin mitä? No sano nyt, kun kerran aloitit. Antaa olla, mutta ei takas töihin. Ei ole nyt. No Isabella. No niinpä tietenkin. Puhun niin outoja, että mä ajattelin, että sä oot varmasti kertonut sulle jotakin. No voit olla varma, että en ole kertonut mitään. Kenellekään. Okei. Okay. Sori, että mä edes epäilin. Saat anteeksi. Mä en halus vatvoa enää menneitä. Niistä on hyötyä kenellekään. Voidaanko olla vielä ystäviä? Totta kai. Ole hyvä. En ole tilannut mitään. Et niin.
Ja se antaa kovin huonon vaikutelman meidän majatalosta. No kai mä sitten juonto. Pötsi, ei mulla tarpeeksi rahaa. Siinä tapauksessa sä saat jatkaa tota tyhjän tuijottelua jossain ihan muualla. No kuule, ihan mielelläni. Kaikki on muutenkin päin hemmettiä. Anna mä arvaan. Sulla on sydän suruja. Usko mua. Asiat on kyllä selvitettävissä, kunhan löytää oikeat keinot. No, joskus riittää kevyet konstit ja joskus tarvitaan vähän järeämpiä aseita. Sä voit maksaa ton myöhemmin. Viinikauppias. Mitä sä täällä räpsit? En mitään. Lintuja kuvaan. Joo. Nyt taisi tulla valittua kauden vähän huonosti. Puhut totta. En mä ole mikään viinikauppias. Mä olen yksityisetsivä. Kerros lisää. Mitä sä teet Amandassa? Miksi sä yrität ottaa musta kuvia? Isabella Holm palkkas mut. Mikä ihmeen takia? Selvittämään sun ja tän Ritva Cindy Rintalan mahdollista suhdetta ja teidän yhteistä menneisyyttä ja... No, mitä sä oot saanut tähän mennessä selville? En oikein juuri mitään. Mä oon laitanut tiedot kansioon ja lupasin toimittaa sen asiakkaalle huomenna. Mutta sitä ennen sä varmaan toimitat sen kansion mulle. Mun pitäis lähteä. Mikäs siinä, mei vaan. Jätä ensin se kamera tänne. Siinäpähän soittelit. Näissä sitä äsken ollut selittelemistä. Kaikissa muussakin. Niin turhaa. Anteeksi. Olen pari minuuttia myöhässä. En millään menon löytää autoa. Se kansio. Joo. Tässä on varmasti kaikki. Mun pitäisi tosiaan toimittaa Holmille jonkinlainen raportti mun tutkimuksista huomenna. Niin. Ei varmaan kauhean tyytyväinen, jos saa eteensä puhtaan paperiin. Tää on ihan rauhassa. Voisin tietysti koittaa keksiä Cindyn menneisyydestä jo meheviä yksityiskohtia. No ei tarvi. Sä kirjoitat sen sun raporttiin, että mä en ollut lähelläkään Cindyä. Selvä. Ja kaikki nää sä voit antaa Isabellalle. Niissä ei mitään uutta sillä. Porukki tyrimästä tätä. Ja mä lupaan sulle, että seuraaks sen mukaista. Sä voit luottaa muuhun. Ja mä tiedän, että sun kanssa ei kannata ruveta hiippaa sille. Missä sä oot ollut? No vastoin sun ennakko-odotuksia en ollut tapaamassa Cindyä. Enkä ketään muutakaan naista. Sä haiset oluelle. Entä sitten? Sä et ilmeisesti syö. Ostin tossa grillitä kebabin ranskalaisilla. Mä odotin sua. Mä yritin soittaa sulle monta kertaa. Miks et sä vastannut puhelimeen? No, koska mulla oli hyvinkin mielenkiintoinen tapaaminen yhden amatöörimäisen lintubongarin kanssa. Joku vanha tuttu vai?
No ei se nyt mitenkään hirveän vanha ollut. Mutta yllättävän paljon meillä oli jaettavaa näin niin miesten kesken. Susta ei ota yhtään mitään tolkkua. Mä lähden nukkua. Hyvää yötä. Kaumita unia. Moi. Meillä on tällä viikolla aromaterapiahieronnat tarjouksessa puoleen hintaan. No kiitos tiedosta. Mä ajattelin, että jos sä voisit mainostaa niitä sun asiakkaille täällä. Katsotaan, jos mä ehdin. Meillä on kyllä standi tuolla ulkona, mutta jos mä voisin tuoda esitteet tänne alas. Te kuule just niinku huvittaa. Ne on tosi ihania hoitoja. Sopis varmaan sullekin hyvin. Mulla on vapaita aikoja tänään, jos kiinnostaa. Sebastianin eksän käsittely tuskin olisi kovinkaan rentouttava. Miten sä jaksat vieläkin jauhaa musta ja Sebastianista? Eikö muuttais vaan unohtaa mennet ja olla ystäviä? Tai edes kavereita? Kerrassaan lapsellinen ja naurettava ajatus. Mä luulen, että tää tilanne selvitettiin jo. Tuukkakin pystyy suhtautumaan tähän ihan normaalisti. Mua ei kuule kiinnostaa olla ystävä. Tai edes kaveri. Ihmisen kanssa, johon mä en pysty luottamaan. Välin mä kyllä ihmettelen, mitä sulla on ystäviä ollenkaan. Pidä sä vaan huoli omista asioistasi. Jotka mä saan aika pian kuule selville. No kerro heti, mitä sä oot saanut selville. Tutkimustulokset jää valitettavasti aika laihoiksi. Mikä on sun kannalta tietysti oikein hyvä asia. Siinä on tutkimusraportti ja mun keräämä aineisto. Tässä on vaan lueteltu Sebastianin rikoshistoria. Ja joitakin yksityiskohtia Cindyn opiskeluajalta. Sun piti hankkia todisteita Cindy ja Sebastianin salasuhteesta. Tehtävä on mahdoton. Sellaista suhdetta ei yksinkertaisesti ole. Oot sä nyt aivan varma? Tämä sun miesystävä on täysin luotettava ja uskollinen. No entäs sitten se Cindyn menneisyyttä koskeva paljastus, josta sä viimeksi mainitsit? Ei täällä puhuta siitäkään yhtään mitään. Joo, mä luulin olevani oikealla jäljellä, mutta se kuivu koko. Mä maksan sulle siis täysin turhasta. No mä olen pahoillani. Siinä oli ilmiselvästi kysymys jostain toisesta saman nimisestä henkilöstä. Just. Puhutkohan sä mulle nyt kuule ihan totta? Sä sanoit ihan selvästi löytäneesi johtolana Cindyn menneisyydestä. Miten sä oot muka voinut erehtyä henkilöstä? Mullekin tapahtuu virheitä. Tää Cindy on ihan tavallinen tyttö, eikä sillä enää mitään tekemistä Sebastianin kanssa. No ehkä sä oot vaan tutkinut tarpeeksi tarkkaan. Mä seurasin kumpaakin monta päivää. Mitään kummallista ei tapahtunut. No jos ne vaikka huomas sut ja tapaskin salaa. Kyllä mä olen ammattilainen. Kyllä mä huomaan, jos jossain kukkii suhde. Tää Sebastian ja Cindy juttu kuivui siihen, kun Sebastian sai linnatuomion. No minkä takia ne on sitten edelleen niin varautuneita toistensa suhteen? No eikö se ole täysin luonnollista entisten rakastavaisten kesken? Saanko mä uudella, miksi sä oot niin pettynyt? Eikö nämä ole hyviä uutisia? Löytyisikö teiltä aikaa siihen aromaterapiahierontaan? Se, jota sä niin kovasti mainostit. Joku tarjous puoleen hintaan? Töyttä. No, entäs huomenna? Joo, töyttä. Sä oot mulle vihanen. Ja ehkä ihan syystä. Anteeksi. Saat. Kai sä nyt uskot, että mun ja Sebastianin välillä ei ole enää mitään. Uskon. Mulla nyt on vaan ollut vähän stressiä. Ja ymmärräthän sä, että tollanen mustasukkaisuus ei tee hyvää suhteelle. No se on Sebastianin ja mun välinen asia. No, silti. Jos sä haluat pitää Sebastianin, niin sun on hyväksyttävä, että sillä on menneisyytensä. Niin kuin meillä kaikilla. No kyllähän mä nyt sen hyväksyn. Ja jos joku juttu on mennyttä, niin sitä on turha lähteä kaivamaan. Sitä ei tule muuta kuin riitaa. Mä pyysin jo anteeksi. Säästä nuo itsestäänselvyydet jollekin toiselle. Sä tulit aikasi. Eikö ollut asiakkaita? No, mun pitää mennä vielä takaisin.
Mä halusin vaan nähdä sut. Aha, miksi? No, mulla oli sulle vähän asiaa. Anteeksi, että mä oon ollut niin hankala. No, olisi ihan kiva tietää, että minkä takia. No, mä näin sun ja Cindy katseen silloin Amandassa, kun puhuttiin teidän menneisyydestä. Ja sit mä aloin epäillä. No, mitä mun pitäisi tehdä? Sulkee silmät, kun joku toinen nainen tulee vastaan, niinkö? Ei. Mä olin väärässä. Sä olit vainoharainen. No, mikä sun mielessä sai muuttua? No, mun ei ehkä nyt pitäisi kertoa tätä. Mut mä haluan olla sulle rehellinen. Mä palkkasin yksityisetsivä sun perään. Siis mitä? Mä en saanut mun epäilyksiltä rauhaa. Joo. No kiitos vaan luottamuksesta. Mä yrittänyt olla sulle täysin rehellinen. Sebastian, anteeksi. Se oli tyhmää ja mä kadun sitä. Mä kadun ihan tosissaan. Se tyyppi on seurannut mua päiväkausia. Se on käynyt läpi koko mun elämä. Ja sun pyynnöstä. Pahoillani. Mä en tiedä, mikä mun oikein meni. No, selvisikö sulle jotain uutta? Onks mä nyt tehnyt jotain, mitä sä et tos tiennyt? No et ole. Sä oot viaton ja mä olin väärässä. Miehet on vaan niin monta kertaa pettänyt mun luottamuksen, että mun on vaikea luottaa. Jarkolla oli Salla ja Karilla Noora. Sä oot erilainen. Mä ymmärrän sen nyt. Mä en käsitä, milloin tää on mennyt tällaiseksi? Enhän mä muita naisia edes vilkassu. Anna anteeksi. Sun täytyy luvata mulle, että sä et enää tongi mun menneisyyttä. Taas seuraa mun menemisiä. Mä lupaan. Nyt mun täytyy ihan oikeesti lähteä töihin. Mä lupaan hyvittää sulle kaiken sit, kun mä tuun kotiin. Miten? No, kyllä sä tiedät. Mä tein väärin. Nyt mä ainakin tiedän, ettei sulla ole salaisuuksia. Kyllä sä jo tiesit, oisit vaan uskonut mua. Mut nyt voidaan unohtaa koko juttu. Sä oot mun elämäni ensimmäinen rehellinen mies. No, mut mä tuun niin pian, kun mä pääsen. Ritva, katsotaanko meidän yhteistä aaretta? Mm-hmm.